Seuraavaksi vuorossa lantio ylös ja eteen kuntopiiri. Lantion seudun jumppaa takareisille, pakaroille, alavatsoille. Lähdetään liikkeelle allaheista. Jalat rinnakkain. Mahdollisimman pien ja lantio ojentuu. Tee 10 toistoa. Kyllä. Hyvä. Seuraavaan liikkeenä sama liike vaan haastempana jalka sivulla. Sama periaate. Alhaalla mahdollisimman tiivis paketti, ylhäällä ojenna lantio. Allahit jalka sivussa. Liike luonnollisesti tehdään molemmin päin. Ja hyvä ojennus aina ylhäällä. Mitä laajempi liike, sen parempi. Taitojen karttuessa kuntopallo niskan takana tuo pienen lisän. Ok. Sen jälkeen selälleen. Seuraava liike, lantion nostot. Jalat suorana. Pieni pito ylhäällä, sekunnin verran pito. Takareidet, pakara. Jep. Hyvä. Seuraava liike, alavatsat. Eli selällään, jalat pystyyn, lantion nostot. Kiinnitä huomiota, että jalat eivät tule kohti leukaa, vaan suoraan ylös 90 asteen kulmassa. Anna mennä. Suora liike ylös, pieni pito ja alas. Napaa vasten selkärankaa. Hyvä. Seuraavaksi taas selällään yhdellä jalalla lantion nostot. Seuraavaksi lantion nostot yhdellä jalalla. Vapaa jalka voi olla aktiivisena liikkeessä mukana. Ja molemmat jalat huomioiden. Tehokkaampi kuin kahdella suoritettu. Hyvä. Ota seis vaan ennen kuin, ennen kuin mies on krampissa. Seuraavaksi alavatsat kiertäen. Sama alkuasento, työnnä ylös, kierrä toista jalkaa aina korkeammalle. Ja menee. Liikkeen tärkeintä tehdä oikein, ei kiireellä. Työnnä, samalla kiertää ja liikehallinnassa. Hyvä. Eli pakaraveto. Vapaalla haetaan takaa, sääri, etumaselän sääri säilyy suorana. Ja päädytään vapaa jalka eteen korkealle. Tee 5 per jalkaa ja vaihdetaan sitten. Hyvin hakee takaa. Laaja liike ja työnnä aina loppuun asti. Molemmilla jaloilla. Hyvä. Ja kolmas alavatsaliike, nopea pumppaus. Äskeistä alavatsa tehtiin pysäyttämällä rauhassa, nyt jatkuva pumppaava liike. Ja liikkuu. Edelleen varotaan, että polvet eivät tule rintakehän päälle, vaan säilyvät siellä takapuolen päällä. Hyvä. Aidan yli, eli pakaran seudulle liikettä. Jalka, joka on maassa, ehdottomasti suorassa. Pumppaama liike, aidan yli, aidan ali. Rauhallinen liike. Keskimmäinen pakaralihas tekee töitä. Jalka, joka on maassa, mahdollisimman suoraksi ojentuneena. Hyvä.
ja toiselle jalalle sama. Varsinkin alkuvaiheessa aidan tulee olla riittävän matala, että pystytään tekemään puhtaita liikkeitä. Asento säilyy. Pituuskävely. Kantapäältä päkiälle puristaen ylös. Joudutaan tekemään pakaralla ja lantion seudulla töitä. Pieni pysäytys ylällä, niin joudumme kontrolloimaan pakaran alueen lihakset ja vatsan seudun lihakset. Lantio ylös ja eteen kuntopiiri.